Ja oikein mukavaa toukokuista keskiviikko-iltapäivää ja sydämellisesti tervetuloa arvoisat asiakkaat tähän Nordean järjestämään webinaariin, jonka aiheena on tänään kuukausi säästäminen. Minun nimi on Sami Hämäläinen ja toimin tuolla Helsingin Senaatintorin konttorilla toimipaikanvetäjänä ja toimin tänään myös, voisiko sanoa webinaarin isäntänä, meinasin sanoa illan isäntänä, mutta kyllä mullakin on mielessä ja toi Suomi-Ruotsi-peli, jota varmaan meistä kaikki odottaa, mutta nyt on hyvä aika keskittyä tähän kuukausisäästämiseen. Mä oon nimittäin saanut lauteelle tänään aikamoisen asiantuntijajoukon ja on tietysti, että markkinoilla vaikka nyt aurinko paistaa ja kaikki meistä odottaa Suomi-Ruotsi-peliä, niin on siellä myös haasteita. Siellä on Ukrainan kriisiä, siellä on koronnousupelkoja ja inflaatiokin hakkaa aika kovaa jo tällä hetkellä, mutta mulla on Kostiaisen Juho täällä myös ensimmäisenä lauteella, joka kertoo, että mihin me suomalaiset yleensä säästetään. Juho, mä oon kuullut, että sä oot kova helle-ihminen. Joko ensimmäiset kesähelteet on osunut teidän kohdalle? No valitettavasti ei ole vielä helteet osunut tänne Helsinkiinkään, mutta ilmalämpöpumppu on asennettuna, joten nyt helteet saa kyllä tulla, että kämppä viilenee. Joo, loistavaa. Eiköhän ne kesähelteetkin ole siinä nurkan takana tulossa. Hei, sitten meillä on Mats Hansson, meidän Nordean pääsijoitustrategia, ja Mats tulee kertoa sitten, että miten pienilläkin askelilla päästään kuukausisäästämisessä eteenpäin. Mats, mä oon taas kuullut, että sä oot kesämökki-ihmisiä, joko kesämökkikausi on avattu? Kyllä se on, että jäät lähti aika myöhään tänä vuonna, mutta jo 3 viikonloppua ollaan käyty, että kausi hyvässä vauhdissa. Loistavaa. Veikkaan, että ensi viikonloppukin taitaa mennä sillä kesämökillä. Hei, ja sitten mä oon saanut kollegan tuolta Lappeenrannasta Pulkkisen Jaana. Hänen kanssa me käydään sitten enemmän konkreettisesti niitä vinkkejä läpi, että miten kuukausisäästämisessä päästään alkuun. Ja Jaana, Saimaan rannalla kun asustelet, niin joko se talviturkki on heitetty? No kiitos kysymästä. Saimaa on sula ja kyllä siellä on jo pulikoitu. No loistavaa, loistavaa. Hei, eikö ole aika hyvä kattaus? Ennen kuin päästetään tuohon Juho ääneen, niin mainostan vielä sen verran, että me ollaankin saatu paljon jo kysymyksiä etukäteen ja näissä esityksissä yritetään niihin moni jo vastata, mutta hei, jos haluatte esityksen aikana laittaa kysymyksiä, niin laittakaa niitä meille tuonne chattiboksiin, ne tulee suoraan meille. Yritetään mahdollisimman moneen niistä vastata, jos vaan ehditään ja niille on tilaa tuossa minun ja Jaanan keskustelun jälkeen. Muistutan vielä, että tämä webinaari tallennetaan ja tallenne lähetetään teille sitten heti tilaisuuden jälkeen viimeistään huomenna. Mekin haluttaisiin päästä katsoa kohta sitä Suomi-Ruotsi-peliä, mutta ennen kuin mennään sinne, niin nyt kannattaa nauttia. Nyt meillä hyppää ensimmäisenä lauteelle Juho. Miten me suomalaiset säästetään? Kiitoksia Sami ja oikein hyvää iltapäivää omastakin puolesta. Ja nyt lähdetään ensin kurkkaamaan vähän sitä, että miten suomalaiset säästää. Sen jälkeen paneudutaan vähän siihen, että miten itse pystyisi sitä säästämistä, jos ei sitä vielä tee, niin miten siihen pystyisi ryhtyä. Ja sitten sen jälkeen vielä pikkasen katsotaan sitä lapselle säästämistä. Siinä välissä vähän tähän ajankohtaiseen inflaatioaiheeseen sitten muutama kommentti. Mutta jos katsotaan tätä isoa kuvaa, että missä suomalaisten rahat lepää niin sanotusti, niin me nähdään, että itse asiassa suurin osa suomalaisten varallisuudesta on kiinteistöissä. Eli kiinteässä varallisuudessa, eli lähinnä asunnoissa, kesämökeissä ja sitten maatiloissa tai metsätiloissa. Eli siinä on tämä kiinteä varallisuus. Ja nähdään, että se on kyllä kasvanut aika reilusti tuolta vaikka 90-luvun puolivälistä, mihin tämä tilasto ulottuu. Ja siellä on tietysti asuntojen hinnannousu osaltaan taustalla. Ja sitten tietysti ihmiset enemmän vielä asuu omistusasunnoissa. No, velkaantuminen ei ole kasvanut samalla lailla. Tuossa punaisella viivalla me nähdään, että kotitalouksien lainakanta on kasvanut, mutta kyseessä ei ole siis siitä, että ihmiset nyt olisi velalla ostanut asuntoja ja enemmän asuntoja. Eli nähdään, että se niin kuin aito asuntovarallisuus on kasvanut. Mutta samaan aikaan myös tämä rahoitusvarallisuus, tuo vaaleansininen palkki, on tullut mukavasti ylöspäin ja sen osuus itse asiassa kokonaisvarallisuudesta on kasvanut tässä vuosien saatossa. Ja sitten jos tuossa oikealla katsotaan, niin me nähdään nyt sitten tarkemmin, että mitä se rahoitusvarallisuus kotitalouksella siellä on. No siellä on talletuksia käteistä se reilu 100 miljardia, eli suunnilleen ihmisten vuositulojen verran siellä on pankkitileillä rahaa, eli sen verran kun ihmiset vuodessa ansaitsee, niin sen verran siellä on rahaa, eli aika iso potti itse asiassa makaa siellä
tilille, kun ehkä suositeltavaa on ollut, tai pidetään, että olisi muutaman kuukauden tulojen verran puskuria, niin siellä on itse asiassa vuoden tulojen verran makaa siellä pankkitilillä. No sitten aika paljon on osakkeissa ja rahastoissa, semmoinen vajaa parisataa miljardia, eli enemmän kuitenkin kuin talletuksissa, mikä on tietysti hyvä asia, ne kasvaa siellä vähän tuottoa. Ja sitten on eläke ja muita vakuutuksia, missä on jonkun verran sitten varallisuutta. Se on pysynyt ehkä vähän tasaisempana tässä viime aikoina, että siellä ei ole iso kasvu. Ja sitten on muuta rahoitusvarallisuutta vielä pieni määrä. Eli tämä on se iso kuva, että missä suomalaisten rahat ja varallisuus niin kuin makaa. No sitten, jos katsotaan vähän sitä, että jos se asunto oli se iso erä, niin monet kuitenkin säästää siinä asuntolainan lyhentämisen rinnalla. Me teetettiin tuossa viime vuonna tämmöinen kyselytutkimus, tähän vastasi yli 1000 suomalaista, ja tämä on niin kuin edustava suomalaisten keskuudessa, ja kysyttiin, että säästätkö niin kuin asuntolainan rinnalla, ja 60% säästää säännöllisesti asuntolainan lyhentämisen rinnalla, eli nämä on semmoisia, kenellä on asuntovelkaa, ja niiltä kysytty. Ja sitten 28% säästää epäsäännöllisesti, ainoastaan 12% ei säästä lainkaan asuntolainan rinnalla. Eli suurin osa, valtaosa suomalaisista säästelee siinä asuntolainan rinnalla. Ja sitten jos katsotaan, että mihin säästetään, niin no tässä oikeastaan tulee ne samat, missä se varallisuuskin on, niin monet säästää säästötilille, yli 45% säästötilille. Eli nämä, tässä tietysti voi valita useammalle, että monet sitten säästää myös useisiin kohteisiin. Sitten on rahastot on kaikkein suosituin, eli rahastoissa noin 55% säästää asuntovelallisista ja sitten osakkeisiin tuommoinen vajaa 35%. Sitten siellä on näitä vakuutustuotteita. Sijoitusasuntokin on yllättävän suosittu. Siellä on yli 10% sijoitusasunto sitten, kenellä on niin kuin omaan asuntoon velkaa. Sitten on muuta kiinteitä omaisuutta, vaikka sitä metsää sitten. Eli voi sanoa, että niin kuin suomalaiset on ahkeria säästäjiä tuossa niin kuin lainanlyhentymisen rinnalla, ja se on oikeastaan hyväkin asia, että tavallaan se meidän varallisuus monipuolistuu. Eli me ei olla sen, me ei asuta siinä sen meidän ainoan varallisuuden päällä, vaan meillä on monipuolisesti sitä sijoitusvarallisuutta myös sen asuntolainan ja asuntovarallisuuden rinnalla, ja se niin kuin myös auttaa meitä näitä kohtaamaan erilaisia shokkeja, kun meillä on vähän hajautetumpi se meidän varallisuusportfolio. No sitten jos lähdetään katsoa vähän sitä säästämisen vinkkejä ja siihen oman talouden hallintaa. No yksi tärkeä on tietysti se, että niin kun tuntee ne tulot ja menot, eli suunnittelee ja laskee tarkkaan ne kuukausittaiset tulot ja menot. Ja tässä kun laskee niitä menoja, niin siinä ehkä saattaa samalla niin kuin tulla mieleen, että tämä olisikin se kohde, mistä mä voisin ehkä sitten nipistää. Ja jos mulla ei nyt tällä hetkellä vaikka kuukausittain jää rahaa säästöön, niin siitä, että pitää kirjaa tuloista ja menosta, niin siinä saattaa oppia aika paljon siinä omasta kulutuksesta. Esimerkiksi tuo Nordea Wallet on aika kätevä työkalu siihen, että sinne pystyy sitten merkkailemaan ja sieltä näkee, että mihin sitä rahaa on missäkin kuussa mennyt. Tämä tulikin mainittua. No sitten yksi semmoinen käytännön vinkki siihen, että miten se säästäminen kannattaa käytännössä tehdä, niin ehkä vaivattomia niin kuin tuloksekkain tapa on se, että suunnittelee sen, että paljonko aikoo säästää kuukaudessa ja siirtää sen summan sivuun tai sinne, mihin nyt sitten säästääkään, niin heti tilipäivänä tai silloin, kun tilille tulee rahaa, eikä sitten niin, että kuukauden lopuksi katsoo, että paljonko sinne jäi, vaan se on helpompi, tai siis sanotaan tuloksekkaampaa siirtää se saman tien, ja saahan sieltä sitten otettua takaisinpäin, jos tulee äkisti niitä menoja, mutta se, että tulee ainakin joka kuukausi säästettyä, kun pistää heti siinä palkkapäivän jälkeen sen sivuun sitä säästämistä varten. No, se on hyvä muistaa, että kaikkia tietysti niin kuin menojahan ei voi suunnitella, ja sitä varten on hyvä olla semmoinen pieni puskurirahasto. Mä tuossa äsken puhuin 1-2 kuukauden palkan verran semmoista likvidiä omaisuutta, mistä sitten tarpeen tullen, kun se pesukone hajoaa tai muu, niin pystyy realisoimaan, eikä välttämättä sitten tarvitse kajota niihin pidempiaikaisiin säästöihin tai ottaa kallista luottoa. Eli siinä on hyvä ottaa se pieni puskuri, mutta sitten sen jälkeen niin kuin ylimenevät tietysti kannattaa sijoittaa myös sillä tavalla, että niistä jotain tuottoa kertyy, ja menen siihen tuossa sitten lopuksi.
Sitten tämä niin kuin perusperiaate tästä säästämisestä on hyvä muistaa, että mitä se säästäminen oikeastaan on. Niin se on niin kuin siirrettyä kulutusta. Mä kulutan tänään vähemmän niin et, ja mä säästän, niin mä voin tulevaisuudessa kuluttaa enemmän. Ja se tavallaan tarkoittaa sitä, että silloin säästämällä ja sijoittamalla niin mä mahdollistan niin kuin joustoa tulevaisuudessa ja korkeampaa kulutusta. Ja sitten tietysti sen tuoton verran niin kuin enemmänkin kulutusta kuin mitä mä saisin nyt. Eli se on hyvä muistaa, että se, niin kuin, se on sitä samaa rahaa, mä voin käyttää se myöhemminkin, mutta mä pistän sen säästöön kasvamaan korkoa ja sitten saan pikkasen enemmän tulevaisuudessa kulutettua. Ja se onkin itse asiassa nyt tärkeä tällä hetkellä se, että laittaa sen rahan niin kuin kasvamaan korkoa. Ja se johtuu siitä, että nyt se inflaatio on korkea ja se syö sitä rahan arvoa. Me nähdään tuossa vasemmalla puolella kuva Suomen inflaatiosta. Se on toi kokonaisinflaatio, on toi tumman sininen käyrä, ja se on noussut nyt tuonne 5,7%, eli keskimäärin hinnat nousee 5,7% vuodessa. Ja ennen kaikkea siellä on nyt ollut tämä energiahinta, jokainen, joka on auton tankannut tai sähkölaskun maksanut, niin on huomannut, että aika paljon on tullut hintaa lisää, mutta siellä on myös sitten tavaroissa, ruuassa hinnat lähtenyt nousuun ja se syö sitä ostovoimaa ja jos sitä rahaa makauttaa nyt pelkästään tilillä, niin se ostovoima siinä vuosi vuodelta heikkenee ja nyt aika nopeata tahtia. No onneksi me nyt sitten odotus kuitenkin on, että se inflaatio tästä vähän vaimenee, tuossa katkoviivalla on meidän ennusteet, että ensi vuonna painuttaisiin taas sinne 2 tuntumaan, mutta tässä on tietysti paljon epävarmuutta ja se inflaatio voi jäädä sitten vähän pysyvämmäksi. No tuossa oikeanpuolimmaisessa kuvassa nähdään, että itse asiassa suomalaiset kotitaloudet on siinä mielessä hyvässä asemassa nyt kohtaamaan tämän korkeamman inflaatio, että kun tässä korona-aikana nämä kulutusmahdollisuudet oli vähän rajallisemmat, niin me nähtiin, että ihmiset kulutti selvästi enemmän kuin mitä ne tienasi. Eli tuo harmaa alue tuossa on, että paljonko ne säästi, ja yhteensä 8 miljardia euroa on kotitalouksille jäänyt 2 vuoden aikana säästö. Totta kai tämä on nyt sitten epätasaisesti jakautunut, jos on tullut palvelusektoritöissä, tullut lomautukset, niin varmasti ei ole säästöjä paljon, mutta semmoisilla, kyllä työpaikka on säilynyt, lomamatkat jäänyt tekemättä, niin sitä säästöä on kertynyt, ja me odotetaankin, että nyt sitten seuraavan parin vuoden aikana suunnilleen puolet siitä käytetään nyt siihen kulutukseen, eli tämä on nyt sitä siirrettyä kulutusta sieltä korona-ajalta nyt tähän korkean inflaation aikaan, ja tässä on niin kuin ehkä hyvin niin kuin realisoituu se, että miten nyt sitä säästöjä voi sitten käyttää ja missä kohtaa ne voi tulla tarpeellisiksi. Sitten vielä viimeiseksi, mulla on tämmöinen lapselle säästäminen ja tässä onkin tämmöinen pidempi horisontti nyt tässä tarkastelussa. Mä näytän vielä tuossa vasemmalla, kun on tuo kuva, noi palkit, niin se on ihan meidän tuore tämmöinen tutkimus, mistä taas kysyttiin suomalaisilta tai vanhemmilta, joilla on alaikäisiä lapsia, niin millä tavoin ne säästää lapselle. Ja siellä niin valtaosa, yli 60% säästää pankkitilille. No sitten rahastoihin noin 40%, osakkeisiin reilu 10. Tässäkin on siis voinut vastata useamman vaihtoehdon, mutta nähdään, että tänä pankkitilille säästäminen on lapselle kaikkein suosituin. Ja tämä ei välttämättä ole ehkä se paras asia, tai ainakaan pitkä, jos se on pitkäaikavälin säästävä. Jos se on vaikka ensi kesän kesälomaa varten, tai, niin silloin se voi olla ihan ok, mutta jos se on vaikka sinne ajokorttia varten tai oman asunnon käsirahaa varten sinne 15 vuoden päähän, niin silloin tämä ei välttämättä ole se paras ratkaisu. Ja se näkyy tuossa oikeanpuolimmaisessa kuvassa. Siinä on 3 tapaa säästää. Ensin, jos lähdetään tuosta pankkitilille säästämisestä, se on toi katkoviiva tumman sinisellä. Eli jos mulla olisi 10 000, minkä mä haluaisin laittaa antaa lapselle, ja mä pistän sen 30 vuodeksi tuohon pankkitilille, oletan, että sieltä tulee, siellä ei ole nyt korkoa ja inflaatio olisi nyt se vaan 2 tällä kertaa, mikä se on niin kuin pitkällä aikavälillä ollut, niin sen ostovoima puolittuu 30 vuodessa, eli se saa niin kuin nykyrahassa 5 000 euroa arvosta sitten sitä tavaraa 30 vuoden päästä. Eli tämä pitkäaikainen säästäminen pankkitilille, niin 2% inflaatiolla se on jo vähän huono asia, mutta varsinkin nyt 5% inflaatiolla. No sitten on toinen vaihtoehto, jossa on sama 10 000 lätkästään johonkin
sijoitustuotteeseen, joka reaalisesti tuottaa tuon 5%. No, tämä on nyt esimerkinomainen, se voi olla 2% tai 1%, mutta tässä nähdään, että jos on 5% se reaalituotto vuodessa, mikä nyt sitten on ehkä tuommoinen pörssin pitkäaikavälin keskimääräinen tuotto lähellä, me nähdään, että 30 vuoden päästä siellä olisi yli 40 000 € rahaa käytettävissä. No, ei välttämättä ole mulla nyt sitä 10 000 laittaa siihen suoraan, mutta sitten on toi vaaleansininen käyrä. Ja siinä laitetaan 50 kuussa sillä samalla tuotolla ja kappas vaan 30 vuoden päästä me ollaan tuolla samassa yli 40 000, kun me on laitettu 50 sille lapselle säästöön joka kuukausi. Se on tuoreena lapsen isänä sanon, että se on noin puolet tuosta lapsilisästä, kun pistää sinne, niin sitten on 40 000 siinä vaiheessa, kun se oman asunnon osto esimerkiksi lapsella lähenee. Tässä oli mun tarinat ja sitten Samille takaisin ja Sami siirtää eteenpäin. Kiitos Juho. Kyllä mulle jäi ensimmäisenä mieleen, että entistä useampi suomalainen siis säästää asuntolainan rinnalla ja se on hyvä juttu. Ja kyllä toi korkoa korolle tulee vaan aina niin kuin entistä, voisiko sanoa maailman 8. ihme, niin se on jännä juttu, että noinkin pienillä summilla, niin mitähän toi käyrä olisi näyttänyt, jos siinä olisi ollut 40 tai 50 vuotta. Kiitos Juho. Tullaan kohta sitten webinaarin loppuvaiheessa myös niihin kysymyksiin, niin esitän sullekin pari, niitä on nyt tullut pari uutta tuonne chattiboksiin, niin tullaan siinä vaiheessa sitten niihin kysymyksiin. Mutta kiitos vielä kerran Juho ja oli mielenkiintoinen kattaus. Hei! Päästetään seuraavaksi Mats lauteille. Mats, kerrotko sinä nyt sitten tarkemmin kuukausisäästämisestä ja miten pieni askelin liikkeelle? Ole hyvä. Joo, kiitoksia paljon. Ja Juha alusti tuossa aihetta tosi hyvin. Aloitetaan kuitenkin sillä, että nythän tämä markkinatilanne on huolestuttunut varmaan kaikkia sijoittajia. Ja myös näitä vähän niin kuin maltillisempia sijoittajia, jotka sitten on sijoittanut aika varovasti ja salkussa on myös aika paljon korkosijoituksia, niin he on myöskin saanut huomata sen, että sijoitusten arvot on tässä vuoden vaihteesta myös tullut pikkasen alaspäin. Joten ajattelin hieman aloittaa sillä, että katsotaan pikkasen tuota markkinaa ennen kuin mennään sinne itse kuukausi säästämiseen. Näin, ja mä aloitan sillä, että mä tässä piirtänyt hieman käyrää siitä, että jos olisi seurannut Nordean tätä niin sanottua maltillista sijoitusprofiilia, missä meillä on 30% osakkeita ja 70% korkosijoituksia, niin tässä on melkein 22 vuotta seurattu sitä. Se on siis tämä tumman sininen viiva tuossa ihan keskellä. Ja sen yläpuolelle sitten leijuu meidän joukkovelkakirjalaina salkku ja sitten sen alapuolella tämä osakesalkku. Ja kun seuraa tuota tummaa viivaa tuossa, niin huomaa sitä, että tällaiselle maltilliselle sijoittajalle, niin tällaista laskua ei ole oikeasti tullut sitten finanssikriisin. Toi pandemian alku tuossa, niin siinä myös huomaa, että silloin tultiin myös alaspäin, mutta se oli aika raju alas ja ylöspäin veto, että moni sijoittaja ei oikein edes ehtinyt oikein edes niin kuin miettiä sitä, että mitä tässä oikeasti niin kuin tapahtui. Ja sen jälkeen osakkeet on sitten taas niin kuin vetänyt tuommoista kunnon kaulaa korkosijoituksille. Mutta on siis aika epätavallista, että sekä osake- että korkomarkkinat niin kuin laskee näin niin kuin samalla kertaa. Mä palaan hieman siihen aiheeseen myöhemmin, mutta tällainen korkojen nousu, mikä nyt sitten on sysännyt nämä korkosijoitukset väliaikaiseen laskuun, niin samalla niin aina tämmöiset vastoinkäymiset niin luo aina tuottomahdollisuuksia. Jos korkotaso on nyt korkeampi kuin mitä se on ollut ennen, niin se kertoo meille myös sitä, että tämmöinen niin kuin jatkuva korkosijoittaminen niin luultavasti tulee tuottamaan meille enemmän jatkossa. Jos sitten vähän katsoo tätä, että missä tämä maailmantalous tällä hetkellä makaa, niin jos katsotaan maailmantalouden globaalia bruttokansantuotteen kasvua ja sitten sitä ennustetta, että mihin me uskotaan, että tästä eteenpäin mennään, niin tässä ei oikein näe semmoista draamaa, mitä monet haluaa tähän maalata. Jos katsoo tuota pandemian alkua,
sitten siitä selviytymistä, niin siinähän nähtiin kunnon liikkeet sekä alaspäin että ylöspäin noissa tuotannossa. Mutta sama ei oikein niin kuin nyt niin kuin nähdä, että uskotaan sellaisen tasaiseen kolmen prosentin kasvuun tässä eteenpäin. Mitä tämmöistä hyvää me sitten nyt niin kuin nähdään on se, että oikeasti on se, että tästä pandemiasta elpyminen, niin se on oikeasti vielä kesken ja se on itse asiassa hyvä asia. Se, mitä Juho tuossa näytti, että keskimäärin niin kotitaloudet on Suomessa tienannut enemmän kuin mitä ne pistää rahaa nyt niin kuin palaamaan, niin se pätee ihan maailman niin kuin laajuisesti. No, semmoista patoutunutta kysyntää on sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa että Aasiassa. Eli odotetaan vielä, että päästään sillä matkalle tai ulos syömään tai kaikkea muuta. Ja tämä tulee tekemään meille hyvää tässä lähikuukausina. Kotitaloudet on myös ollut aika säästäväisiä. Pandemia-ajan säästöt on vielä tallessa. Niitä tullaan tässä pikkuhiljaa ruveta käyttämään, eli me uskotaan, että se myös valuu sitten tämmöiseen siihen, että ihmiset taas rupeaa niin kuin ostelemaan erilaisia asioita ja myös sitten niin kuin palveluita, mitkä on jo itse asiassa suurempi kuin sitten tämä niin kuin teollisuustuotanto. Me tullaan luultavasti näkemään investointeja tuotantokapekkoihin. Kaikki ongelmat on myös sitten tämmöisiä tilaisuuksia uusiin niin kuin mahdollisuuksiin, vihreään energiaan. Ja taas niin vielä kerran tämä niin kuin talouskasvu on pysynyt niin kuin yllättävän niin kuin vahvana. Jos me halutaan irtautua venäläisestä energiasta, niin se on tietysti lyhyellä aikavälillä jonkunmoinen riski saattaa lisätä inflaatiota, mutta sitten toisaalta niin se voisi myös lisätä sitten niin kuin investointeja. Et niin kuin kaikesta löytyy myös sitten yleensä hyvä niin kuin puoli. No, minkälaisia sitten sanotaanko mörköjä tässä, lisämörköjä varmaan nähdään sitten siinä Ruotsi-Suomi jääkiekko-ottelussa, mutta tässä nyt niin kuin neljä mörköä tähän niin kuin tilanteeseen, niin tietysti tuo Juho niin kuin mainitsema inflaatio huolestuttaa, sehän luo aina tämmöistä epävarmuutta ja siihen, että teollisuus niin kuin ylikuumenee, pullonkauloja syntyy, hinnat nousee nopeasti. Itsestään selvänä tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan on vielä päällä ja sen niin kuin pitkäaikaiset niin kuin vaikutukset, niin miten ne sitten on. Ei se itse sota, vaan minkälaiset nämä niin kuin talousvaikutukset on. Kiinalla on aika raju koronasulku päällä, miten sitten vaikuttaa komponenttipulaan ja sitten myös siihen, että miten maailman kauppa sitten kulkee Kiinan kautta. Kiristyvä rahapolitiikka tai korkojen nousu, siinä mä tuun sanomaan pari sanaa vielä, mutta se on ehkä pikkasen niin kuin nähty, niin kuin Juho sanoi, niin inflaatio on tällä hetkellä korkea, mutta nähdään, että se luultavasti on niin kuin laantumaan päin. Kuluttajat on vielä hieman varovaisia sekä pandemian jäljiltä ja varsinkin nyt sitten Euroopassa tämä niin kuin Ukrainan tilanne tekee myös sen, että varsinkin tämmöistä niin kuin kestokulutushyödykkeitä vielä menee pikkasen vähemmän kuin niin kuin ennen. Mutta kaiken kaikkiaan niin tämä talouskasvu näyttää kuitenkin ihan vielä mukavalta. Jos katsotaan sitten vähän sekä osake- että korkomarkkinoita, niin tämä vasemmanpuoleinen käyrä näyttää viimeiset vuodet sen, tämä tummempi käyrä näyttää sen, että missä globaalit osakekurssit on huidellut. Ja tässä näkyy selkeästi tämä pandemian alku, miten osakekurssit tuli alas 35% siitä. Sitten on noussut sen jälkeen aika reippaasti, sitten tänä vuonna taas sitten niin kuin hiipunut alaspäin. Tämä hieman vaalempi käyrä sitten niin kuvaa sitä, että mikä on tämä niin sanottu PE-luku, eli osakkeiden hinnat suhteessa niihin voittoihin, mitä ne tekee tällä hetkellä. Ja se on tämmöinen niin sanottu arvostusmittari, tai kertoo meille vähän siitä, että onko osakkeet nyt halpoja vai kalliita suhteessa siihen, että miten hyvin yrityksellä menee. Eli mitä matalampi tämä PE-luku on, eli mitä alhaammalla tämä niin kuin vaaleampi sininen käyrä on, niin sitä parempi. Ja nythän se on tullut alas aika lailla. Ja se johtuu siitä, että ensiksi osakekurssit on tullut alaspäin. Samalla kuitenkin globaaleiden yhtiöiden tämä niin kuin tuloskasvu on pysynyt vahvana. Eli tältä kohdin niin osakesijoittaminen tällä hetkellä ei näytä ollenkaan hullummalta. Sitten tuossa
oikealla me katsotaan vähän erilaisia korkosijoituksia, ja jos keskitytään ensin siihen kaikkein tummimpaan siniseen käyrään siinä ihan alhaalla, niin se on Saksan 10 vuoden valtion laina. Se on viime vuodet ollut pitkäkin aika ihan niin kuin pakkasella, ja nyt vasta ollaan nähty, että on ollut sitten melko niin kuin reipasta nousua, ja sellaista nousua ja nousuvauhtia, mitä ei ole nähty yli 10 vuoteen. Ja tämähän on se asia, mikä on sitten saanut korkosijoitukset laskemaan. Mutta taaskin niin tämä lupaa myös sitten parempaa tulevaisuutta varten, ja Nordean ennuste tällä hetkellä on se, että vuoden loppuun mennessä Saksan valtion korko nousisi vielä hitusen tuonne 1,6%. Nythän se on pikkasen yli 1, niin kuin tästä näkyy. Ja sitten vuoteen 2023 loppuun saakka, niin vielä semmoista lievää nousua siihen 2% paikkeille. Eli tämä nousun rajuus tulee luultavasti laantumaan, ja sitä nousua ei ole enää tavallaan edessäpäin niin paljon kuin sitä on jo niin kuin takanapäin. Ja tämä tekee sen, että niin kuin jossain vaiheessa niin nämä korkosijoitukset tulee taas sitten tuottamaan. Sitten siinä hieman ylempänä leijuu tämä hieman vaaleampi viiva on sitten eurooppalaiset yrityslainat. Niistä saa jo yli 2% tuottoa tällä hetkellä, mikä sitten myös tekee hyvää myös tämmöiselle maltilliselle sijoittajalle tästä eteenpäin. Sitten nämä kaksi muuta käyrää, niin sitten tämä vaaleampi, sanotaan vaalean ruskea tai niin kuin lohen värinen viiva, niin näyttää sitten riskiyrityslainojen koron, ja se lähentelee jo 8%. Ihan syystäkin, että nähdään, että nyt on vähän epävarmuutta ilmassa, ja sijoittajahan yleensä ei saa tuota 8%, vaan tietty osa sitten tietysti menee siihen, että joillekin yhtiölle tulee aina niin kuin maksuvaikeuksia. Mutta se 8% on erittäin vahva niin kuin lähtökohta sille, että vaikka maksuvaikeudet syökin siitä osan tuottoa, niin sitä kuitenkin jää ihan sitten kelpo osa niin kuin sijoittajalle. Ja tämä kaikki tarkoittaa sitä, että sekä tämmöiset vähän niin kuin vähäriskisemmät että myös korkeariskisemmät niin kuin lainat, niin tästä eteenpäin tämä tilanne, että korot on noussut, niin ne taas sitten luo tämmöisiä pitkäaikaisempia tuottomahdollisuuksia. Sitten meillä on vielä globaaleiden osakkeiden niin sanottu tulostuotto, eli se on vähän käänteinen tuolle PE-luvulla tuossa niin kuin vasemmalla, että miten hyvää niin kuin voittoa yritykset tekee suhteessa hintoihin, eli noin 7% niin kuin tällä hetkellä. Sitten, mitä nyt uskotaan tuloskehityksestä, niin kuin tässä sanottiin, niin tietyt alat on vielä vähän tämmöisessä pandemiasta tulossa ulos. Palvelualat toipuu vielä, eli tulosennusteet maantieteellisesti eli alueilla, ne on kaikki plussalla. Eli uskotaan vielä, että tästä eteenpäin tänä keväänä niin yritysten voitot tulee kuitenkin niin kuin kasvamaan. Poikkeus on sitten niin kuin kehittyvät maat. Siellä on ongelmia, sanotaan Kiina, Etelä-Amerikka, Itä-Eurooppa ihan niin kuin sanomattakin, niin nähdään sitten, mutta se loppujen lopuksi on sitten aika niin kuin pieni osa sitä koko globaalista markkinasta. Ja tässä oikeastaan nähdään se, että eri toimialojen välillä on myös huimat tällaiset tuloskasvuerot. Energia on vetänyt tosi hyvin, myöskin perusteollisuus yllättäen, ja se, mikä sitten näkyy, että kulutustavarat on sitten pakkasella, että ihmiset hieman epäröisen uuden auton tai sitten pesukoneen ostamista tällä hetkellä. Mutta kaiken kaikkiaan niin tästä kaikesta huolimatta tämä markkinatilanne niin näyttää ihan kohtuulliselta, ja tämä korkojen nousu itse asiassa niin tämmöiselle maltillisellekin sijoittajalle luo sitten mahdollisuuksia tätä tulevaa varten. Ja tästä sitten niin hypätään tuohon kuukausisäästämiseen, ja se on yksi tapa säästää, ja Juho avasi tätä aihetta jo vähän siinä, että välttämättä kaikkea rahaa ei tarvitse laittaa kerralla kiinni, ja ei tarvitse edes olla sitä 10 000, että pystyy säästämään. Nykyään pystyy säästämään hyvinkin niin kuin pienillä summilla kuukausittain, että saadaan sen raha poikimaan. Tässä minulla on taas piirretty semmoinen runsaat 20 vuotta taaksepäin vähän erilaisia tämmöisiä skenaareita siitä, että mitä tällainen 100 euron kuukausi
säästäminen olisi tuottanut erilaisia niin kuin tämmöisillä riskiprofiileilla. Mä oon käyttänyt tätä samaa niin kuin tasapainosta, miten me käytetään Nordeassa, missä on 30% osakkeita. Tämä maltillinen, missä on 30% osakkeita, se on tämä niin kuin keskisininen viiva. Sitten tämä tumma on sitten tasapainoinen nimensä mukaan, niin siinä on 50% osakkeita ja 50% korkosijoituksia. Sitten meillä on vielä tämmöinen kasvuprofiili, ja siinä on sitten 75% osakkeita ja 25% korkosijoituksia. Sitten meillä on vielä tämmöinen varovainen profiili, sitten vielä niin kuin tämmöinen oikein niin kuin tuottohakuinen profiili. Mutta nämä kolme on ehkä nämä kaikkein niin kuin suosituinta sitten meidän asiakkaiden keskuudessa, eli valitsin niin kuin nämä. Tässä olen ihan niin kuin laskenut sen, että jos joka kuukauden alussa niin laitetaan se 100 euroa sisään, että mitä se olisi sitten niin kuin tuonut meille tässä niin kuin ajan saatossa. Ja tässä ensimmäiset, sanotaan 3, 4, 15 vuotta, niin nämä kaikki profiilit menee aika samaa tahtia, ja se johtuu siitä, että tällä niin korkosijoituksen on tuottanut aika mukavasti, ja sitten osakkeilla on vähän niin kuin vaikeimmat ajat. Eli tässä sillä tavalla niin kuin osakkeiden ja koron osuudella on ollut pienempi merkitys, mutta sitten ennemmin tai myöhemmin niin kuin tiedetään, että jossakin vaiheessa niin sitten osakkeet kuitenkin tuottaa enemmän, mikä nyt sitten on tapahtunut tässä viimeisenä vuosina. Eli tuo kasvuprofiili on ollut näistä sitten niin kuin tuottavin, mutta toki myös suurimmalla riskillä. Eli pandemian alussa, niin siinä syntyi myös niin kuin suurin sitten tappio, mutta sitten taas sitten tultiin ylös. Ja kun näitä katsoo, niin kuukausisäästäminen säästämisen yksityisesti idea on se, että tämä säännöllinen säästäminen niin tasaa sitä salkun arvon kehitystä. Eli tuo finanssikriisi toki tuossa näkyy, mutta se näkyy paljon lievempänä, koska koko ajan menee pikkasen rahaa sisään myöskin silloin, kun tavallaan osakkeiden hinnat on alhaalla, niin he ostaa koko ajan. Sitten hän moni haluaa niin kuin ajoittaa sitä niin kuin sijoittamista, ja monikin pohtii nyt, että niin kuin kannattaako nyt niin kuin ostaa lisää vai niin kuin pitää vai peräti niin kuin myydä. Ja kuukausisäästämistä tätä niin kuin riskiä ei ole. Että valitettavasti niin aika usein sitten käy niin, että jää odottamaan sitä täydellistä niin kuin, joko osto- tai niin kuin myyntihetkeä, ja mä tuun hieman puhumaan siitä lisää. Mutta siinä sitten syntyy aina tämmöistä niin kuin vähän tämmöistä niin kuin sijoituspäätöksen teon niin kuin tuskaa, että seurataan markkinoita ja mietitään ja huolehditaan, ja pitäisikö nyt niin kuin ostaa, no ei ihan vielä, että odotetaan vielä vähän, ja sitten se markkina karkaa ja tulee liian kalliiksi. Ja niin kuin Juho tuossa niin kuin kertoi, niin jos päättää, että joka kuukausi menee se tietty summa, niin sitä täytyy niin kuin miettiä. Ja täytyy miettiä sitten, että tehdäänkö se niin kuin sijoitus nyt niin kuin tänä iltana, ei tehdä vielä, vaan odotetaan huomioon, ja sitten se jää niin kuin tekemättä. Ja tärkeintä tässä on se, ja siitä myös ehkä hieman enemmän kohta, että aika on aika usein sijoittajan paras ystävä. Eli markkinoiden perusvire on kuitenkin niin kuin ylöspäin, niin kuin näkyy näistä kaikista profiileista. Aina tulee takapakkia, mutta perusvire on kuitenkin ylöspäin. Ja se tekee sen, että mitä aikaisemmin aloittaa, niin sitä enemmän se raha niin kuin sitten pääsee niin kuin tuottamaan. Ja siitä päästään tähän, eli mä oon sitten katsonut vähän sitä, että tässä on tämä sama tasapainoinen profiili, missä on 50% osakkeita ja 50 korkoa. Siinä on sama kuva kuin ennenkin, eli 100 euroa sisään joka kuukausi. Sitten tämä vaalempi käyrä on tämä sama salkku, mutta me odotetaan vähän. Eli tehdäänkin niin, että kerätään sitä rahaa sitten, että meillä on se 2400 sitten joka toinen vuosi. Ja sitten pistetään niin kuin sisään. Eli sama rahasumma menee ja sama ajanjakso, ihan sama salkku, mutta se lopputulos on heikempi, että jos niin kuin odottaa, että raha menee sisään vaan joka toinen vuosi. Ja tässä taas niin kuin pätee se, että mitä aikaisemmin se raha pääsee töihin, niin sen parempi. Että se aika on meille aika hyvä renki, että se tekee meille rahaa koko ajan. Taas aina välillä tulee niin kuin takapakkia. Mutta pitää myös niinku muistaa se, että
että tämmöiset markkinoiden laskut luo aina sitten myös mahdollisuuksia sille, että ne yleensä tekee sen, että kun on riskejä ympärillä, niin silloin luodaan samalla myös tuottomahdollisuuksia. Niin kuin tällä hetkellä, niin noussut korko sysää ensin korkosijoitukset alaspäin, mutta luo sitten parempia mahdollisuuksia eteenpäin. Ja sitten ehkä mä tuun siihen aiheeseen, mitä mä sitten hieman lupailin, että palataan siihen hieman, ja se on tämä niin kuin ajoittamisen vaikeus. Ja mä kysyn tässä sitten äänen, että onko sijoittaja niin kuin liikennevalot aina keltaisella tai punaisella. Ja tässä on nyt sitten valittu sitten globaalit osakkeet, että nehän sitten heiluu vähän enemmän kuin korkosijoitukset, ja tuottanut aika mukavasti 6% keskimäärin viimeiset runsaat 20 vuotta. Finanssikriisistä huolimatta, IT-kuplasta huolimatta, Kreikan rahoituskriisistä huolimatta, pandemiasta huolimatta. Sijoittajahan voi aina huolestua jostakin, että kaikki tähdet ei ole ikinä oikeassa niin kuin asennossa siihen niin kuin sijoittamiseen, mutta se odottavan aika jää aika pitkäksi, jos aina odottaa sitä niin kuin täydellistä hetkeä, kun osakkeet on halpoja ja kaikki talousuutiset on sitten hyviä. Eli yleensä tilanne on se, että jos kurssit laskee, niin ne laskee, koska talousuutiset on huono, ja silloin tietysti ei voi sijoittaa, koska maailma näyttää synkältä, eli liikevon on niin kuin punaisella. Sitten kun mennään semmoiseen orastavaan nousuun, niin yleensä tämä pörssi ennakoi vähän sitä, että mihin suuntaan tämä niin talous menee. Se ottaa vähän etukenoa. Eli se rupeaa nousemaan ennen kuin asiat on oikeasti ihan niin hyvin kuin me haluttaisiin, että ne on. Siinäkin jäädään sitten helposti vähän odottamaan, että onkohan tämä nousunut niin vakaalla pohjalla. No ehkä ei vielä, odotetaan vielä vähän. No sitten odotetaan liian kauan, ja sitten tulee se ongelma, että nyt osakkeet on kyllä noussut jo niin kauan, että nyt ne on kyllä aika kalliita, nyt ei kyllä voi enää ostaa. Et jäädään vähän odottamaan sitä seuraavaa niin kuin laskua. Sitten se tulee, ja sitten taas ne osakkeet laskee syystäkin, eli talousuutiset on huonoa. Sitten ollaan taas siinä, että nyt ei voi sijoittaa, ja sitten se jatkuu. Eli oikeasti sijoittajan niin kuin tärkein päätös on se, että niin kuin aloittaa jostakin, edes pienistä summista tai ihan niin kuin mistä tahansa, että suhteessa siihen omaan niin kuin riskinsietokykyyn ja siihen, että miten paljon rahaa sitten voi laittaa. Että se aika niin kuin tekee sen, että siinä vähän oppii siitä sijoittamisesta, tulee sellaista rauhallisuutta, ja jos sen tekee kuukausi säästämisellä, niin se täydellisen ajoittamisen niin kuin tuska niin jää sivuun, ja sitten voi keskittyä muihin asioihin kuin vaikka siihen Suomi-Ruotsi-otteluun. Että ei siinä sitten tarvitse niin kuin murehtia sitä, että pitikö se säästö nyt pistää sinne tänään vai tehdäänkö se huomenna. Mut tässä oli suurin piirtein mun viesti tällä kertaa ja tällä illalle. Kiitos Mats. Olipa mielenkiintoiset liikennevalot, ja vähän rupesin itsekin miettimään, että saattanut juuri samanlaiset liikennevalot olla omassa mielessä. Mutta hei, otetaanpa Mats tähän jo yksi kysymys suoraan tuolta, mikä tuli, että miten Ukrainan sodan loppuminen tai jumiutuminen nykytilanteeseen vaikuttaa tuonne osakesijoittamiseen, ja osaatko sanoa millä aikataululla? No sitä, että milloin se sota loppuu, sitä en pysty niin kuin sanomaan, mutta voisi sanoa näin, että tämä Ukrainan tilanne on kyllä aika lailla tavallaan, että markkinat on sen kyllä ottanut jo huomioon. Että vaikka se tilanne niin kuin jatkuu tällaisenaan, niin se ei niin kuin niitä markkinoita niin kuin hetkauta. Jos sota nyt äkkiä loppuisi tästä yhtäkkiä, niin tietysti markkinat ottaa sen hyvänä uutisena. Mutta tietysti paljon niinku riippuu siitä, että miten nämä niinku pakotteet niinku jatkuu sinne Venäjän puolelle, ja miten se vaikuttaa sitten siihen maailmaan, niinku, miten niinku maailman niinku talous pyörii. Mutta markkinat on kyllä jo ottanut huomioon sen, että tämä niinku tilanne on, ja sitten luultavasti keksitään uusia tapoja hankkia sitä öljyä ja kaasua. Joo, jäi mieleen toi, että kuukausi säästämisellä ei tarvitse näistäkään murehtia. Paras aloittaa hyvissä ajoin, ja mitä aikaisemmin olisi aloittanut, sen parempi. Kyllä näin. Hienoa. Kiitos Mats. Hei, sanoin, että kollega Lappeenrannasta Pulkkisen Jaana, hän on hurmannut siellä henkilöstönsä kanssa useita kaakkoissuomalaisia asiakkaita. Ja Jaana, jos saisin nyt kysyä sulta oikeastaan, miten te olette havainneet siellä Kaakkois-Suomessa, että mihin nyt kannattaa säästää? On vähän turbulenttia markkina ja vastaavat. Mihin kannattaa säästää?
No tuossa oli kyllä Juholta ja Matsilta ihan erinomaiset setit alla, että ensinnäkin tietysti se, että heti pitää ruveta säästämään. No sitten tulee tämä, että mihin kannattaa säästää, niin tiedätkö, tämä on usein semmoinen syy siihen, minkä takia ihminen ei aloita säästämistä, koska on niin paljon kaikkia vaihtoehtoja. Ei oikein tiedä, että mihin pitäisi, mihin minun kannattaisi säästää. Ja sen vuoksi siihen niin kuin muutama vinkki ja kikka onkin, että ihan alkuun kannattaa miettiä, että mikä on just se sun säästämisen tavoite. Onko se joku hankinta, onko se puskuri hyvän tai pahan päivän varalle vai mikä ikinä se siellä sitten onkaan. Ja toinen tosi tärkeä on tämä, että kuinka paljon sä itse haluat osallistua sitten niihin sijoituspäätöksiin, että haluatko sä vaan ostaa ja pidä ja katsellaan myöhemmin, että miten ne on siellä tuottanut vai haluatko sä istua niiden päälle ja tosi tarkkaan seurata pörssikursseja ja yritysten sitten tilinpäätöksiä ja muita. Ja kolmas on tietenkin se summa, eli mihin kannattaa säästää, niin myöskin se, että kuinka paljon sinä pystyt säästämään, että onko se kymppejä, onko se satasia vai onko se jopa sitten tonneja. Nämä on hyvin yksilöllisiä ja ei näihin voi sellaista ihan suoraan sanoa, että joku pätee kaikille, vaan niin kuin tuossa äsken kuultiin, niin milloin on se oikea aika ja mikä on se meidän oma fiilis, että missä kohtaa pitää ruveta säästämään. Se on selvä, se on nyt. Ja me totta kai autetaan, eli kun sitä tarjontaa on niin valtavan paljon ja ei tiedä, että minkä sieltä valitsisi, niin on yhteydessä meihin. Me kyllä huomioidaan se sun oma niin kuin tavoite ja se henkilökohtainen tilanne ja ihan varmasti löytyy jokaiselle semmoinen oma sopiva kohde, mihin kannattaa säästää. Hyviä vinkkejä. Eli olkaa yhteyksissä, jos tulee tämmöinen tilanne. Tuossa Juho ja Mats sanoi, että aika on säästäjän kaveri. Onko ikä este sitten säästämiselle? Miten sä Jaana sen näet? No ei. Ikä ei ole mitenkään esteenä säästämiselle. Eli ei sijoittaminen katso millään tavalla ikää. Ja jos nyt ajatellaan vaikka rahastosäästämisestä, mistä paljon tuossa tuli puhetta, niin kyllä se sopii aina silloin, jos lähtökohtaisesti sijoitusaika on yli sen 3 vuotta. Eli ei ole mitään nopeasti tulevia hankintoja tiedossa, niin totta kai rahat rahastoon säästämään tai säästöön ja sinne poikimaan sitten. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin tuli, niin jos sä pidät niitä rahoja siellä tilillä, niin se on ihan fakta, että silloin sä häviät varmasti. Eli kuukausisäästämällä kuitenkin voi tavoitella sitten pikkasen korkeampaa tuottoa ja myöskin sitten taklata sen inflaation, mikä aika hurja. Sanoitkin Juho, että 5,7 tällä hetkellä, niin aika kovana jyllää. Ja tuosta iästä vielä mä mietin sitä, että nythän tietenkin suomalaisten elinajan odotuskin on aiempaa huomattavasti pidempi, eli säästöaika on oletettavasti pidempi. Ja sitten jos on vähän jo varttuneempi, niin ehkä sitä voisi miettiäkin sitä säästämistä sitten sillä tavalla, että säästääkö itselleen, säästääkö lapsille tai lastenlapsille. Eli tavallaan se säästämisen tavoite saattaa siellä sitten iän myötä pikkasen muuttua tai viilaantua tai sitten kohdentua. Ja kaikkiin näihin sopii se kuukausisäästäminen ihan erittäin hyvin, koska siellä on just se ajallinen hajauttaminen, joka sitten itsessään jo rajaa sitä riskiä pois sieltä. Ja fakta on, että mitä nuorempana aloitat, niin sitä pidempää on sitten se säästöaika ja ne poikii ne sun tuotot sieltä. Hyviä vinkkejä. Jäin tuossa miettimään tosissaan, että inflaatio hakkaa noinkin kovaa ja vaikka meidän näkemys, että se pikkusen siitä rauhoittuu, niin jos en väärin muista, niin Juho näytti myös kalvoa, että meillä suomalaisilla on vähän turhan paljon tilillä varoja. Miten me päästään Jaana parhaiten nyt alkuun, jos me haluttaisiin tileiltä ruveta siirtää sitten kuukausisäästöön? Mikä sun vinkki siihen on? Joo, jos ihan konkreettisesti mietitään sitä, että miten pääsen alkuun, miten voin aloittaa säästämisen, koska nyt se kiinnostaa ja nyt olen tehnyt sen päätöksen, että tänään sen aloitan, niin kyllä mä suosittelen vahvasti totta kai sitä kuukausisäästämistä ja mä itse tykkään tuosta meidän Norasta. Eli Nordealla on digitaalinen sijoitusneuvoja nordea.fi/Nora ja Nora siellä sitten kyselee ja voit sinne täyttää sinuun liittyviä tietoja ja se kartoittaa sun riskiä ja se kartoittaa sitä sijoitusaikaa ja Nora myöskin tekee sitten sen päätöksen sulle tai ehdotuksen, jonka voit saman tien lyödä siitä lukkoon ja mä oon myös itse tehnyt Noran kautta kuukausisäästösopimuksen ja on varsin tyytyväinen, mutta Norahan ei ole ainut, eli voit myöskin sitten mennä itse katsomaan vaikka sieltä nordea.fi/aloita, siellä on niitä eri rahastoja, mitä voit rahastovalitsimen kautta sitten valkkailla ja vähän kurkkia, että miten niillä on mennyt ja mitä ne pitää sisällään. Niitä kun scrollailee, niin se yritysten määrä on aika huikea, eli niissä on kyllä todella upeat hajautukset. Ja sen lisäksi, että meillä on Nora ja sen lisäksi, että meillä on tämä rahastovalitsin, niin totta kai
meillä on sijoitusasiantuntijat, meillä on varainhoitajat, joihin voi olla yhteydessä. Ja hurjan helposti voit soittaa joko meidän asiakaspalveluun 0203 000, tai sitten jos sulla on oma varainhoitaja, niin myöskin sieltä mobiilipankista tuki sieltä kautta löytyy. Ja itse asiassa tähän kohtaan myös tämmöinen digivinkki, että kun olet Nordeaan yhteydessä, niin soita ehdottomasti aina sieltä mobiilipankin kautta, just sieltä tuki ja puhelimen kuva sieltä ylhäältä, niin näet suunnilleen se jonoajankin, mikä meille on, ja pääset hurjan hyvin läpi sieltä. Eli on meihin yhteydessä. Kun sä kysyt, että miten voin säästää, niin vaihtoehtoja on tosi tosi monta, hyviä polkuja, hyviä vinkkejä, mutta tärkein on se, että on meihin yhteydessä. Joo, ja varsinkin toi Nora. Norahan on meidän digitaalinen sijoitusneuvo, niin se kuulosti kyllä kätevältä. Eli pystyykö siellä myös aloittaa lapselle säästämisen? Onko se niin kuin helppo aloittaa myös sitä kautta vai mikäs vinkki siihen olisi, jos me haluttaisiin aloittaa lapselle säästää? No joo, totta kai lapselle säästäminen on ihan super tärkeää. Ja se, että ylipäätään niin kuin lapsille opetetaan taloustaitoja siihen, että pitää säästää, että kaikkea ei voi heti saada eikä tarvikkaan heti saada. Ja muistetaan, kun aikaisemmin meillä oli nämä säästöpossut, minne pystyi kolikoita tiputtelemaan, niin nykypäivänä on enemmän tämmöisiä digitaalisia ratkaisuja. Ja myös toi säästäminen lapselle, sen aloittaminen on tosi helppoa. Siinä voi huoltajat olla vaikka yhdessä yhteydessä meihin Nordeaan, taikka sitten tarvitaan valtakirjalla ihan kummin vaan, mutta se ei ole ongelmallista ollenkaan, vaan hurjan helppo on aloittaa lapselle säästäminen. Ja sitten päästään siihen samaan, mistä alkuun oli, että no mihin sille lapselle sitten kannattaa säästää, niin ei tarvitse olla huolissaan. Me kyllä autetaan, me mietitään, me katsotaan. Ja lapsen kanssa totta kai pitää muistaa se, että se säästämisen aika on todella, todella pitkä, ainakin oletettavasti. Joten suositellaan ilman muuta, että tilisäästämisen lisäksi on joku tuottavampi rahastosäästäminen tai sijoitusvakuutus, johon myös sitten isovanhemmat tai vaikka kummit voi säästää sille lapsille tosi helposti tilisiirrolla. Eli ei ole ongelma. Joo, kuulostaa hyvälle. Jäin vaan miettimään tässä myös, ja yksi kysymyskin meille tuli, että no onko se elämä pelkkää säästämistä? Juho sanoi aika hyvin, että sehän on kulutuksen siirtämistä tuonne tulevaisuuteen. Että eikö voisi välillä hurvitella, vai mikä Jaana sun vinkki on? Onko se elämä pelkkää säästämistä? No ei, eihän nyt elämän tarvitse pelkkää säästämistä olla, mutta voisiko tähän sanoa näin, että voisihan sitä ostaa vaikka niitä osuuksia niistä rahastoista. Ei ollenkaan huono kauppa. No joo. On totta kai hyvä varautua kaikkeen tulevaan säästämällä ja ymmärtää myöskin toi, miten toi inflaatio nakertaa säästöjä ja sitä kautta meidän ostovoimaa. Mutta totta kai kyllä välillä pitää ostaakin ja ihan tarpeeseen. Että tässä mä tietysti sitten miettisin tai pyytäisin pohtimaan sitä, että mitä sä sitten tarvit ja onko ne sun ostokset semmoisia vastuullisia vai pärjäisikö kenties ilmankin. Että siinäkin mielessä tuossa alussa, kun oli tämä budjetointi, niin se on välillä ihan hyvä pistää paperille tai katsoa vaikka just sieltä walletista, että mihin ne rahat menee. Paljon mulla tulee, paljon mulla menee. Mä itse käyn tosi paljon kouluilla pitämässä tämmöisiä taloustaitotunteja, tai nyt viimeisen pari vuotta on pidetty niitä digitaalisten verkon välityksellä, mutta se on tosi kiva nähdä, kun ne nuoret huomaa ja saa semmoisen aha-elämyksen siitä korkoa korolle ilmiöstä, mikä tänäänkin on tullut muutamaan kertaan esiin, ja sieltä kautta tulee se säästämisen kipinä. Ja toivoisin sitä, että siihen tartuttaisiin ja niitä nuoria ja lapsia opetettaisiin siihen säästämisen polulle. Koska silloin, kun sen ymmärtää sen idean, niin se halu aloittaa on aivan valtava. Ja oikeastaan tuohon, että onko elämä pelkkää säästämistä vai voiko välillä hurvitella, niin joo. Mä ehkä myöskin miettisin semmoista, että kun joku joskus sanoo, että ei ole niin kuin varaa säästää. Että en mä pysty. Kaikki menee, mitä tulee. Että en oikeasti pysty säästämään, niin siinä kohtaa kannattaa oikeasti niin kuin pysähtyä ja miettiä se, että ihanko oikeasti et pysty laittaa kymppiä kuussa sivuun. Ja taas ohjaan sinne meidän Noraan, että mä mainoskin, että 10 euroa ja 7 minuuttia, niin siitä se lähtee liikkeelle. Ja se on tosi palkitsevaa sitten, kun näkee, että ne rahasto-osuudet ja määrät siellä kasvaa, niin se on musta hyviä ostoksia. Loistavaa. Ja ennen kuin otetaan Juho ja Matski tuossa lauteelle, niin yksi kysymys on tullut täällä vielä, että kuka sitten tätä kuukausisäästämisen rahastoa hoitaa? Sanoit, että se on helppo aloittaa ja niin poispäin. Kuka sitä hoitaa? Joo, siellä on ihan ihminen taustalla tai ihmisiä taustalla. Eli jos ajatellaan meidän säästäjärahastoja, niin kiitokset kuuluu ilman muuta Tuomo Mattilalle ja Premium-rahastojen osalta Kai Forströmille joukkoineen.
Ja täytyy kyllä kehasta, että kaverit tekee todella laadukasta ja aktiivista salkunhoitoa Nordeaa. Ja meidäthän on palkittu parhaista rahastoista Morningstar-luokituksissakin, että aika hienoa. Loistavaa. Kiitos Jaana. Sullekin tulee kohta kysymyksiä ja kiitos, olette laittanut niitä tänne chattiboksiin. Otetaanpa sieltä nyt taas ensimmäinen, että Mats, tämä tulee sulle. Onko nyt vai milloin oikea aika siirtää varat sijoituksista tilille parkkipaikalle kurssien myllerryksessä? Mitäs Mats tämmöiseen kommentoit? Sanoisin, että ei ole oikea aika. Sanoisin, että tämän markkinamyllerryksen jälkeen, kun puhuttiin siitä, että luultavasti pahin korkojen nousu on ohi, globaali talous näyttää ihan mukavalta, osakkeiden arvostus eli osakkeiden hinnat suhteessa siihen, että miten hyvin niillä oikeasti menee, niin näyttää ihan niin kuin kohtuulliselta. Et jos nyt ottaa rahat pois, niin sitten tietysti syntyy niin kuin riski siitä, että niin kuin jää sitten niistä niin kuin tuotoista paitsi, jos se niin kuin korko-osuus taas rupeaa tuottamaan ja sitten ne osakkeet jatkaa tästä niin kuin nousuaan. Ehkä vielä pahempi siinä myymisessä on se, että sitten kun ne rahat on pankkitilillä, niin sitten inflaatio syö niitä. Ja toiseksi niin sitten syntyy se hirveän vaikea päätös, että niin kuin milloin mä taas sijoitan sitä rahaa, kun se markkina näyttää aina vähän niin kuin pelottavalta. Et jos vaan niin kuin, pystyy, niin sijoituksen päällä kannattaa kyllä niin kuin pysyä. Et taas se aika ja sen niin kuin kärsivällisyys on sitten sijoittajan ystävä. Niin kuin nähtiin niistä graafeista, niin tämmöisiä pudotuksia tulee niin kuin väistämättä. Ja kun niitä tulee, niin sitten ne luo aina niin kuin sijoitusmahdollisuuksia. Eli se markkina on aina niin kuin noussut sitten siitä. Joo. Täällä on vielä toinen Mats sulle, jos vastaat. Onko taantuman vaaroja lähellä? Ja koska hintavakaus ja muut sellaiset antavat viitteitä siihen suuntaan. Mitäs siihen kommentoi? Taisi jo vastailla, että odotetaan vieläkin kuitenkin, että globaali talouskasvu pysyy siinä 3% niin kuin paikkeilla. Toki kun me Suomessa nyt asutaan tässä niin kuin Venäjän niin kuin itänaapurissa ja myöskin Euroopassa niin tämä Ukrainan sota tietysti vaikuttaa meihin todella paljon, mutta sitten tämmöisessä maailmanlaajuisessa mittaskaalassa toki se näkyy sielläkin, mutta sitten kuitenkin niin maailma tulee jatkamaan pyörimistään, ihmiset tekee väistämättä tyhmyyksen niin kuin nyt tehdään, mutta kuitenkin se ihminen on fiksu, eli keksitään uusia toimintatapoja, keksitään uusiutuvaa energiaa niin poispäin, eli ollaan aina keksitty sitten niin kuin keinot ulos näistä pahoista paikoista. Joo, allekirjoitan kyllä. Hei, Juho, tämä seuraava kysymys tuli sulle. Puhuit, että suomalaisten varallisuudesta suurin osa on asunnoissa kiinni. Minkälainen asuntomarkkinatilanne odottaa meitä 5 vuoden sisällä? Joo, se onkin hyvä kysymys ja vaikea tietysti. No nyt jos katsotaan tätä asuntomarkkinaa, mitä on tapahtunut ensinnäkin tässä viimeisen parin vuoden aikana, niin meillähän on ollut vähän, voisi sanoa, asuntomarkkinabuumikin, eli ihmiset on vaihtanut paljon asuntoa, asuntokauppaa on käyty paljon, ja pandemia on osittain vaikuttanut siihen. Ensinnäkin se, että ihmisillä on jäänyt ehkä sitä rahaa käytettäviksi siitä muusta kulutuksesta, ja sitten on haluttu sitä etätyöhuonetta, ehkä sitä luontoa lähelle, työmatka on ollut lyhyt siitä keittiön pöydän äärestä aamupalalta sitten siihen etätyöhuoneeseen, mikä on hankittu, ja sitä kautta se sijainti ei ollut ehkä sitten se ykköstekijä tässä viime aikoina. Nyt kun me ollaan palautumassa sitten takaisin ehkä normaalimpaan talouteen taas, että ihmiset tykkää käydä ravintoloissa ja ehkä käydään taas siellä työpaikalla ja kulutetaan sitten muuhunkin kuin asumiseen, niin se näyttää siltä, että nyt sitä rahaa sinne pikkasen virtaa vähemmän asuntomarkkinoille ja samaan aikaan kun korot vähän nousee, niin se ehkä hillitsee niitä isompia tai todella isoja lainoja ottamista tällä hetkellä. Eli me odotetaan, että asuntomarkkinakehitys niin kuin tasaantuu. Eli ei nähtäisi niin kuin tänä ja ensi vuonna ainakaan sellaisia nopeita hinnannousuja, mitä nähtiin tässä pari vuotta. Eli olisi sellainen tasaisempi kehitys. Mutta sitten meillä vaikka Nordeassa ja kaikissa pankeissa asuntolainojen korot, tai lainat stressitestataan niin, että katsotaan, että kaikilla riittää maksuvaraa, vaikka se korko nousisi 6%. Eli mitään romahdusta nyt tämmöisestä muutaman prosentin koronnoususta, mitä nyt odotetaan, 1-2%, että olisi niin kuin vuoden sisään nousisi korot, niin sillä ei pitäisi olla kyllä isoa vaikutusta meidän markkinaan, mutta
se hillitsee vähän sitä, ja sen koronnoston tarkoituskinhan on se, että kun talous alkaa vähän ylikuumeta, niin nostetaan korkoa, ja sitä kautta hillitään sitä niin kuin liiallista kehitystä, ja se on tietysti hyvä asia myös asuntomarkkinoilla, että se on vakaa se nousutrendi. Joo, hei, jatkan vielä, tässä on niin napakka kysymys, täällä kysytään, että milloin korot nousevat? No, korothan on jo noussut, eli jos asuntovelallista miettii, niin se 12 kuukauden euriborihan on se, mikä on monella siinä se viitekorko, ja sehän oli pitkään negatiivisella, eli käytännössä silloin asuntovelallisella nolla, ja nyt se on noussut, se on siellä 0,2% vähän päälle tällä hetkellä, eli nyt sitten seuraavana korontarkistuspäivänä, jos se nyt sattuu olemaan huomenna, niin se on seuraavaksi vuodeksi 0,2, mutta odotus on, että nyt sitten ensi vuoden loppuun mennessä se olisi siellä 1,8%, eli kyllä se tässä nyt sitten näkymä on, että se tulee nousemaan tämän ja ensi vuoden aikana nyt sitten jonkun verran, ja sitten riippuen vähän just siitä korontarkistuspäivästä, että mikä se itselle on seuraava, mutta sitten sen koron nousun odotetaan kuitenkin pysähtyvän siihen alle 2%, eli tätä korkeampia ei tällä hetkellä nähdä. Toki tässä on paljon epävarmuutta, jos se inflaatio jatkaa kiihtymistä, voi olla, että joudutaan nostamaan lisää, tai sitten jos tulee jotain muita huolia, niin voi olla, että se on hitaampaakin se nousu, eli tässä on epävarmuutta on, mutta se niin kuin perusnäkemys, että nyt semmoinen 2% se korko nousee tässä seuraavan 2 vuoden aikana. Hyvä. Hei, meillä on Jaana varmaan sulle seuraava kysymys. Täällä kysytään nyt kuukausi säästämisestä, että millainen summa kerryttää parhaiten tuottoa ja mikä on minimi? No, lähdetään sitä minimistä ensin, eli minimi vaikka siellä Norassa justiin, se on se 10 euroa, taisin tuossa vinkatakin siitä, eli kympillä pääsee alkuun, ja jos nyt oikein nirkoseksi haluaa mennä, että kymppi kuussakin tuntuisi liikaa, niin laittaa sitten vaikka joka toinen kuukausi, mutta ehkä tämä on siinä mielessä huono neuvo, että lähdetään sieltä, mikä on minimi, vaan oikeasti mietittää se, että paljonko pystyt laittamaan, ja tuossa niin kuin kaverit sanoi, että samalla tavalla, kun maksat sitten puhelinlaskuun, vuokraa, lainaa, mitä vaan, palkka kun tulee, niin niitä pois, niin maksa siinä kohtaa samalla myöskin itsellesi. Mutta semmoista niinku oikeaa absoluuttista summaa, sitä on tosi vaikea mennä sanomaan, että mikä se on kenelläkin, niin se pitää sieltä omasta budjetista ja omasta taloudesta löytää. Et missään tapauksessa säästäminen se ei saa aiheuttaa stressiä, eli oma talous ei saa mennä sen takia jotenkin niinku vaikeaksi, vaan sen pitää nimenomaan olla semmoista pitkäaikaista ja hyödyttävää. Olipa hyvin sanottu. Hei, meillä rupeaa aika olemaan sille, että varmaan yksi kysymys ehditään heittää. Mats, heitän tämän viimeisen kysymyksen sulle tullut kysymys, että mihin Nordea perustelee ennusteensa markkinoiden tulevasta käyttäytymisestä? No, siinä katsotaan hyvin monta eri niin kuin asiaa. Sitten käytiin jo vähän läpi sitä, mistä me puhuttiin. Eli me katsotaan toki sitä, että mikä on tämä niin kuin korkotilanne. Me katsotaan näitä keskuspankkeja, miten he niin kuin reagoivat niin kuin tilanteisiin. Korkotasohan vaikuttaa hyvinkin paljon. Katsotaan sitä, ja siitä me käytiin jo läpi, että mitä yritysten niin kuin tuloskunto sanoo tällä hetkellä. Katsotaan sitä niin kuin makrotaloustilannetta, sitä niin kuin talouskasvua. Se yleensä valuu sitten niin kuin yritysten niin kuin voittoihin niin kuin jollain niin kuin lailla. Katsotaan myös vähän sitä, kutsutaan niin kuin markkinasentimenttiä, eli millä mielellä niin kuin sijoittajat keskimäärin on sitten markkinoilla, että onko hermostuneisuutta, onko sijoittajat niin kuin pessimistisiä. Ja esimerkiksi tällä hetkellä, kun siitä ei puhuttu, niin sijoittajat nyt aika pessimistiä, ja se itse asiassa on hyvä asia, koska se tarkoittaa sitä, että he myyvät osakkeiden hinnat niin kuin turhankin niin kuin alas. Sitten katsotaan vähän niin kuin valuuttakurssin niin kuin liikkeetkin, mutta niiden niin kuin merkitys on sitten niin kuin pikkasen niin kuin vähäisempi. Eli katsotaan tätä monelta eri kantilta, että ei sitten ihan vaan niin kuin yhtä asiaa, koska se yleensä ei sitten kerro kaikkia. Ja meillähän on täysin niin kuin pohjoismainen tiimi, jossa on sellainen yhteensä, meidän tiimissä on yhteensä noin niin kuin 20 henkeä, mitä sitten katsoo näiden perään. Kiitos. Eikö luvannutkin, että on aikamoinen asiantuntijakattaus. Kiitos Juho, kiitos Mats ja kiitos Jaana. Oli ilo viettää tunti teidän kanssanne ja kiitos arvoisat asiakkaat. Me kaivataan palautetta ja tässä tulee myös sitten lopuksi teille sitten palautekyselylinkki, niin toivottaisiin palautetta. Oliko tämä semmoinen, mistä kaipasitte lisätietoa tai miten voitaisiin ensi kerralla tehdä vielä paremmin, niin
sellaiset pyynnöt vielä, että kaivataan palautetta. Ja lupasin, että pääsette katsoa vielä Suomi-Ruotsi-peliä ja eiköhän kannusteta myös suomalaiset kuukausisäästäjäksi ja suomalaiset voittoon tänään. Niin ei muuta kuin kiitos, että jaoitte tämän tunnin meidän kanssamme ja seuraavaan kertaan. Morjens!